niin tota, onks helpommista mappeista? Meneeköhän vielä yhtä helposti? Mä en oo kyllä pitkä aikaa kenenkäänkaan pelannut Valkaissia. Mitä mä kipittää täällä? Ui. Ei mä kipittää. Ei! Mä en kerkiä! Mä en muuten itse varmaan kerkiä! No vittu! Ei! Ei! Tuli vika! Tuli vika! Ärsyttää! Miten tästä voi saada droppipalkinnon, kun mua lyödään koko ajan? Eis mä selvisin! Mä pääsin! Joo, me ollaan niin... No, joo, meidät tiskata. Joo, mutta mehän ollaan tässä vastakkain. Me ollaan noissa soolomuodossa, niin me ollaan vastakkain. Mitä pääsit sä jo? No pääsin! Sä voit kerjet, et sä varmaan kerkiä. Mä törmää näihin koko ajan. Arvaa, rupeeko vituttaa pikkuhiljaa. No nyt, no nyt! Jos sä pääsit, niin pääsit. Mä täs toi härnä. Jes, vihdoinkin. Pelkäsin melkein pahinta. Mitä toi yksi pelaaja tossa touhuilee? Ai tää meillä on tää hai häntä. Niin. En mä tiedä. Loppu aika. Se muuten pääs se. Niin, ketkä tippuu? Drrrr. Ei. Elevästi jatkossa. Ei, tämä on sitten rasittavin mappi, varotaan. Joo. Ei muuten vissinä tuu selmiä, tämä on monimuttainen rata. Ei tästä ei tuu pääsemään! Joo. Ei tästä tuu pääsin, miten mä pääsin? Jes, meikäkki selvis. Tuo mä pääsin katsomaan. Oli kyllä aika helppo. Oli tämä aika helppo. Siis toi aluks näytti silleen, että joo, ei tulla selviä, mutta tämähän oli ihan helppo. Joo, se on kettuvan, että onks kuluma, mihin voi ihan jumimis nuo lekaat tuossa viimeisessä esteessä. Ennen tota liukumäkeä. Se on jäätävän rasittava. Joo. Tulee jamin finaali. Yritetään muuten sille, että yritetään voittaa niinku tykkänään tää Valkaissi. Se on aika hyvä. Ettei niinku, me ei niinku tiputa tosta vitsi jutusta ollenkaan. Me pitää olla aika hyviä sitten pelaamaan, että me ei vaan tiputa. Mikä tämä on? Ei kai tää on tiimipeli, ei välttä. Me mitään vissi mennä oikein mistäkin reiästä. Mä pääsin tasolle eteenpäin. On tuo. Täällä teki aivoja täällä. Joo, mä en tiiä muuten mikä tää. Jaa, se on tuosta. Joo. Tuo. Ei ollu. Kiitti, että työsit mut sen. Vaikka ei se ollu. Oikeakaan. Vai oliko se oikea? Mä otin olla ensimmäisten joukossa. Eiku en oo. Kettu menee, nopio! Tuolta. Voi vittu, no. Meninkö mä nyt takas päin nyt? On tuo! Mitä? Mikä tässä pitää tehdä? Etkone! Ei kannata pian muistaa ulkoa, hetkone! Ei kannata pian muistaa ulkoa! Mitä ei mennä, tää voi mennä näin! Tää 20 sekkaa, joo! Mitä? Tämä peli kusettaa! Mitä tää peli kusettaa meitä? Mitä vittua! Tämä kusetti meitä, ihan selkiä kusetus tämä kappi. Mäkin sain tämmösen kapteeni hatu. Olet mullakin on se. Confirm. Nää ready. Joo.
Nyt on jotain hyviä mappeja. Eikä tuosta samaa mappia, mikä oli äsken. Tästä helpot pois, piste pois. Nää ekat on niin helppoi. Ainakin eka, toisesta mä en tiedä, riippuu mikä on. Me pusketaan vaan läpi täältä. Näin kuin ekojen joukossa, joka vetelee täällä. Niin on tuten sääki. Ai ai ai, mä sain lekasta päähän. Tää on hetku pikkulapsille tehty peli oikeesti. Niin onkin, tää on pikkulapsille tehty peli. Älä ota musta kiinni, joku jamppi ne otti musta kiinni. Eikä välttämättä pääse! Eikä...